Eli tuon terveisiä Pohjois-Karjalan keskussairaalasta, Suomen vanhimmasta keskussairaalasta. Ja aiheeni lapsen lihavuuden puheeksiotto ja hoito terveydenhuollossa. Ja mä oon tosiaan lastenlääkäri ja oon kliinikko, mutta tehnyt myös sitten tutkimusta ja aiheena lasten lihavuus. Esitykseni sisällöstä. Kerron jotakin lasten lihavuudesta ja sen merkityksestä, pienistä ja painavista, itäsuomalaiset lihavat lapset -tutkimuksesta, puheeksi ottamisen tärkeydestä ja jotakin sitten siitä hoidosta ja hoitoketjuista. Näin. Näiden nousevien käyrien myötä lasten lihavuudesta on tullut tämän ajan suurin globaali terveyshaaste viimeisen sanotaan 40 vuoden aikana. Lancetissa 2017, mä haluan panna tähän tämän globaaliin, koska olin varma, että täällä on tullut jo nämä Suomen numerot. Mutta asiahan on globaali ja Lancetissa 2017 on raportti, jossa todetaan, että viimeisen 40 vuoden aikana lasten lihavuus 15-19-vuotiailla WHO-kriteereiden mukaan on kymmenkertaistunut 11 miljoonasta 124 miljoonaan ja sen lisäksi maailmassa on ollut silloin 123 ylipainoista, mutta ei lihavaa. Ja mehän tiedämme edelleen WHO-raporteista 2016, että sitten niitä alle 5-vuotiaita ylipainoisia ja lihavia lapsia on yli 40 miljoonaa. Lapsen lihavuuteen liittyy kardiometabolisia riskitekijöitä jo siellä lapsuudessa ja nuoruudessa. Ja mitä vaikeampi on lapsuuden lihavuus, niin sen suurempi mahdollisuus on niille riskitekijöille. Tässä Skinnerin tutkimus vuodelta 2015 ja hänen tutkimuksessaan pojat korostuivat. Lapsuuden lihavuus jatkuu aikuisuuteen, jatkuu myös se aivan varhainen ja vielä niin, että mitä vaikeampi on lihavuus, sen vakuuttavammin. Lasten lihavuudella on merkitystä. Se lisää elämänaikaista sairastuvuutta ja varhentaa kuolleisuutta. Kung ja kumppanit on julkaissut review-artikkelin 2018, jossa sanotaan, että lapsuuden aikainen lihavuus lisää aikuisuuden lihavuuden riskiä ja kardiometabolisia tautiriskiä viisinkertaiseksi. Lapsuudessa ja nuoruudessa voidaan nähdä tietyt kriittiset ajat, jotka ovat herkkiä lihavuuden kehittymiselle. Ja siellä varhain on sen ensimmäisen elinvuoden aika. Sitten on tämä adiposity rebound-aika, eli se aika, jossa tämän vähän suvanteen jälkeen paino lähtee fysiologisesti nousemaan. Ja sitten on se nuoruuden vaihe. Lapsuuden lihavuuden kehittymiseen vaikuttavat jo ne tekijät siellä kohdussa ja jo ennen raskautta äidin paino, äidin raskauden aikainen paino, äidin sokeritasapaino. Nämä asiat välittyy epigeneettisten tekijöiden kautta ja sitten siellä on koko sen ensimmäisen vuoden ajan painon lisäys ennustaa sitä, voi ennustaa sitä lihavuutta. Ja siellä tulee sitten nämä muun muassa nämä ravitsemukselliset tekijät. Voidaan sanoa, että terveyden ja hyvinvoinnin pohja luodaan jo sikiöaikana ja ensimmäisten elinvuosien aikana. Klinikassa nyt helmikuussa tapasin Tean. Hän on 5,7-vuotias iloinen tyttö, menee syksyllä esikouluun perheessä lihavuutta, diabetes kakkosta. Hänen äitinsä kuvaa asiat varsin terveiksi. Lapsi on päiväkodilla, ulkoilee, he käyvät uimassa. Ateriarytmi perheessä on säännöllinen. Syödään yhdessä, käytetään kasviksia, marjoja.
eikä syö edes paljon, on peräti nirso ja valikoiva. Hän on lihonut kuitenkin viimeisen 2 kuukauden aikana 3 kiloa. Ja hän on, hänellä ei ole mitään syndroomapiirteitä, hän on normaalisti pituutta kasvanut ja normaalisti kehittynyt. No, tämän äidin kuvaamisen rinnalla Tea aina väliin sanoo, huomauttaa omia näkemyksiänsä asiasta, kuten voita ei saa syödä sormella rasiasta. Hän on nopsa, hoksaa ja hengästyy vain jo puhuessaan. Hänellä on jo akantosis nigricans muutokset. Hän on 130 senttinen, hän painaa enempi kuin minä. Pituuspainosta 48 PMI-STS, sairaaloisen lihavan 4,4. Hänellä on jo huonontunut sokerin sieto, hänellä on rasvamaksa laboratorioarvojen, mutta myös ultraäänen perusteella, dyslipidemiaa, systooliset verenpaineet, raja-arvoisia. Mikä on perheen arki? Minkä pitää muuttua? Miten? Meidän on tiedettävä lisää. Meidän on päästävä tosiaan niihin psykososiaalisiin tekijöihin käsiksi. Ja sitten vasta me osaamme ohjata. Tulee mukaan painotiimi, perheterapeutti, sosiaalityöntekijä ja yhteys varhaisen ehkäisevän perhetyön ihmisiin kuntaan. Että ei olisi vain tyttöjen asia, tässä Niko Simo, 7-vuotias, hän on ekaluokkalainen lyhyesti. Hänellä on jo 2 vuotta hoidettu verenpainetautia, jolle ei löytynyt mitään muuta selittävää tekijää kuin siellä perintötekijät ja tämä hyvin vaikeaksi kehittynyt lihavuus. Lapsen syömiskäyttäytyminen on karannut kokonaan perheen hallinnasta. Viimeisen 3 kuukauden aikana hän on saanut 5 kiloa lisää painoa. Iltapäivä on jatkuvaa välipalaa. Mitä noilla haluan sanoa? Haluan sanoa sen, että silloin kun nähdään se varhainen lihomaan lähteminen, niin me osattaisiin lukea niitä riskitekijöitä muita ja perheen sitä arkea, että me tiedettäisiin, kuka lapsista on potentiaali vaikeaksi lihova. Ja toki sillä on merkitystä kaikilla, että siihen varhain lähdettäisiin puuttumaan. Me tiedetään, että tähän varhaiseen adipose rebound-ilmiöön, niin se on tosiaan ennustemerkki, josta on otettava koppia. Siihen liittyy vaikea lihavuus jo nuorena, aikuisena, ja liittyy kardiometabolian riskin lisääntyminen. Lapsuudesta alkoen on julkaisuja 7-vuotiailla ja 12-vuotiailla lapsilla. Adipose rebound-ilmiö oli se, minkä selitin siellä kuvassa sen suvanteen jälkeen. Lähtee fysiologisesti se paino nousemaan. Se sijoittuu tuonne suurin piirtein 5-6 vuoden ikään. Joo. Eli liikvorin oreksiini, eli varhaislapsuudessa hypotalaminen vaurio, mikä vaikuttaa oreksiin ja selittää tämmöistä patologista lihavuutta. Ja tässä toisessa tapauksessa on suuri epäily, että hän on lasten uniapnea. Niin onko nämä huomioitu, eli niin kuin tutkittu mahdollinen narkolepsia suljettu pois ja uniapnea suljettu pois? Nämä molemmat voivat selittää tätä lihavuutta. Mahdollinen. Siis narkolepsia ja toinen ei, ja uniapnea. Ei ole narkolepsia. Sitten, onko hänelle tehty lumpalipunktia ja katsottu liikvorioreksiinia? Ei ole sitä tehty. Niin. No, eikä ole väsymistä ollenkaan päivällä. Apneointi on huomioitu. He ovat molemmat. Nämähän ovat, heillä on monia muitakin asioita. Niin apneointia, kuorsaamista apneointia on käyneet risaoperaatiossa, jolla tässä vaiheessa se asia on saatu pois. Unitutkimukset meillä tehdään sitten tarkemmat Kuopiossa. No näistä tässä meidän itäsuomalaiset lihavat lapset -tutkimuksessa oli mukana erikoissairaanhoidettuja 2-18-vuotiaita lapsia 900, ja heistä 44%
oli vaikeasti ja sairaalallisesti lihavia. Ja näiden, nämä sijoittu, tai heitä juuri tästä pienimmästä ikäryhmästä oli kaikkein eniten. BMI-STS:llä määritellysti ovat tässä tutkimuksessa. Ja sen lisäksi niin sitä varhaista lihomista oli kaiken kaikkiaan niin, että puolet kaikista hoidetuista lapsista olivat olleet lihavia jo alle 5-vuotiaana. Mitä näillä pienimmillä lapsilla oli? Systolinen verenpaine koholla puolella, diastolinen 20%, poikkeavaa alattia 20%, vastaavaa poikkeavaa paastoverensokeria, lipidiluvut samaa luokkaa kuin isommilla lapsilla ja sitten triglyceridit HDL semmoisella noin 1/3. No mitä sitten tuosta kokonaisjoukosta, mitä heillä oli? No pojilla ensistään oli enempi kuin tytöillä vaikeata ja sairaalusta lihavuutta. Sokeritaudin esiaste oli 36%, kuudella oli diabetes 2. Korkea triglyceridi 39%, matala HDL 34%. Rasva maksaa 1/4, ja jos sitten katsoo uusi suositusviitearvoin, niin pojista 60%. Systolinen verenpaine korkea 50%, ja poikien verenpaineet oli korkeammat kuin tyttöjen. 15-18-vuotiailla pojilla oli samaikäisiä tyttöjä useammin vaikeita ja sairaalusta lihavuutta, koholla oleva verenpaine, rasvamaksa, sokeritaudin esiaste, poikkeavat kolesteriarvot. Jotenkin se huoli vie sinne poikiin, isompi huoli. Ainakin yksi liitännäissairauksien riskitekijä oli todettavissa 80%, siinä hoitoon tulovaiheessa nämä on. Ja niiden lasten joukossa, joilta oli katsottu vereninsuliini, kolesteroliarvot, maksaentsyymi, siinä hoitoon tulon vaiheessa, nämä kaikki, niin heitä oli 360 ja heistä vain 12 oli semmoista, joka sai kaikissa parametreissä puhtaat paperit. Miten vastasivat hoidolle? Katsottiin hoitoon tuloa ja ennen hoitoon tulleen kaikilla paino nousi merkittävästi ensimmäisen vuoden aikana ja laski sitten sinne 3 vuoden seuranta-aikaan koko sen ajan. Tyttöjen ja poikien välillä ei ollut eroa, mutta sitten iäkää asiassa oli niin, että alle 10-vuotiaat saivat hyvän, merkittävän laskun aina sinne 3 vuoteen asti. Sen sijaan yli 10-vuotiailla tulos jäi selvästi heikommaksi. Ja alle 7-vuotiailla nuo BMI-STS-lasku oli kaikkein paras siinä joukossa. Sitten akantosis nigricans, se ruskehtava ihomuutos, joka liittyy insuliiniresistenssiin tai johon liittyy insuliiniresistenssi, niin se muodostui tai huomattiin merkittäväksi tekijäksi tämän tuloksen ja onnistumisen kannalta. Jo ensistään hoitoon tullessa akantosis nigricans potilaat, lapset olivat painavampia ja heille ei tullut merkittävää BMI-STS-laskua koko aikana. Sen sijaan 3 vuoden kohdalla heidän BMI-STS:nsä oli merkittävästi suurempi. Sen sijaan ne, joilla ei ollut tätä akantosis nigricans muutosta, niin saivat sinne 3 vuoteen asti merkittävän laskun. Eli hoitotulos oli merkittävästi parempi silloin, kun hoito alkoi nuorella iällä. Hoitoon tullessa olivat nuoria ja tosiaan alle 7-vuotiailla parhaat tulokset. Ja sitten se merkittävästi parempi silloin, kun sitä akantosis nigricans muutosta ei ollut. Hyvä motivaatio ja hoitoon sitoutuminen myötä, jotka vaikuttivat parempaan tulokseen. Sukupuolella perheellä ei ollut, siis perheen lihavuudella ei ollut merkitystä, eikä lapsen psykiatrisilla oireilla, eikä myöskään sen diagnooseilla.
No metabolinen korjaantuminen oli jo vaikeampi juttu. Liikennevalot-metodilla katsoen niin näkee, että vihreä, kun menee hyvään suuntaan, paljon vihreitä tytöillä, mutta ei merkittäviä tähdellä merkittyjä muutoksia. Sen sijaan pojilla on paljon näissä eri parametreissä punaiseen huonompaan päin. Ja kaiken kaikkiaan tähän tilaisuuteen, niin halusin vaan sanoa sen, että silloin kun niitä metabolisia muutoksia on tullut, niin on niiden saaminen paremmaksi siinä hoidon aikana, niin on hyvin vaikeaa. Eli puheeksi ottaminen on tärkeää, varhaisen hoidon aloittaminen on tärkeää. Ja se puheeksi ottohan alkaa siitä mittaamistilanteesta, kasvukäyrien huomioimisesta. Ja silloin kun huomaa sen muutoksen, niin antaa itselleen hetken aikaa miettiä, mikä on sen muutoksen merkitys. On hyvin tunnettava ne kasvukäyrät, joita käyttää, ja osattava niiden tulkinta. Ja ylipäätään nämä käyrät on hyvä työkumppani, ja kun tottuu lapsen vanhempien kanssa katsomaan niitä käyriä niillä käynneillä, jolloin kaikki etenee hyvin, niin silloin voisi ajatella, että ne vanhemmat on lähtee helpommin, paremmin katsomaan niitäkin tilanteita, joissa sitten tapahtuu semmoista huolen muutosta. Ylipainon ja lihomisen puheeksi ottamista helpottaa silloin, kun ammattilainen tuntee sen tekemänsä työn asian tärkeäksi. Hänellä on hyvät työvälineet ja on hyvä luotto omaan ammattitaitoon, mahdollisuus kouluttautua. Hänellä on ehkä kenties pysyvät asiakassuhteet ja hyvää kokemaa perheiden kanssa aiemmasta yhteistyöstä. Ja se, että vanhemmilla on hyvä motivaatio huomioida yhdessä terveydenhoitajan kanssa niitä asioita, mikä on perheen terveyskäyttäytyminen, mikä on perheen elämäntilanne ja sitten mikä on perheen terveystiedon taso. Ajan puute, resurssien puute, ennakoimattomat tilanteet siinä vastaanotolla sekä sitten vanhempien osoittama neuvolatyön arvostuksen puute ja ne perheen kuormittavat tekijät on sitten niitä, jotka vaikeuttaa sitä puheeksi ottamista. Mutta minä ajattelen, että puheeksi ottaminen pitäisi olla semmoinen mahdollisimman luonnollinen tapahtuma. Sen vaikeutta ei saa myöskään liikotella, eikä sitä asiaa saa liikaa demonisoida. Avuksi on hyviä käyttäytymisterapeuttisia ohjausmetelmiä, niin kuin huolen puheeksi otto, motivoiva keskustelu, painokas, neuvokas perhe, joka on nykyään varmaan tässä valtakunnassa se ajankohtaisin ja eniten esillä oleva. Elämänlaatuun liittyvistä asioista on ehkä helpompi ja parempi aloittaa kuin niistä terveysuhkista, sillä vanhemmat ovat monesti jo huomioineet kyllä niitä asioita, mitä lapselle on tullut sen painon nousun myötä. Ja ne vanhempien huomiot on hyvä ottaa mukaan ja sillä lailla saada vanhemmatkin mukaan sille asialle. Tämä on painavaa asiaa. Elämäntapaohjanta ei ole helppoa asiaa, mutta se hoidetaan perheen vahvuuksilla ja ne on huomioitava mukaan heti alusta alkaen niin, että ne elämäntapamuutokset ylipäätään olisivat mahdolliset. Hoidon perusta ja motiivi on aina oltava sen lapsen ja miksei koko perheenkin hyvinvointi ja terveys. Tehdään yhdessä perheen kanssa. Tunteet on mukana, syyllisyys ja häpeä pitää kohdata. Minä oikeastaan uskallan niin sanon, että ne on luonnollisia reaktioita, mutta ne on huomioitava niin, että ne eivät jää vallalle. Ja hyvä vuorovaikutus ja se aito kohtaaminen on omiaan erättämään sitten luomaan sitä luottamuksen ilmapiiriä, mikä tarvitaan. Ja kaikkien ohjeiden keskellä, mitä tulee koulutuksissa ja kirjoissa,
niin on muistettava se, että me jokainen ollaan itse tärkeimpiä omia työvälineitämme. Hoidon tavoite on edistää niitä pysyviä elintapan muutoksia käyttäytymisen muutosta tukeviin menetelmiin. Parhaat toteutetut muutokset normalisoivat kasvukehityksen helpoiten. Tästä on tutkimusnäyttöä. Ja hoitamista helpottaa hyvä yhteistyö muiden ammattilaisten kanssa. Tiedetään näyttöön perustuen, että parhaat tulokset syntyy silloin, kun hoito on perhekäskeistä, sisältää ravitsemuksen ja säännöllisen aktiivisen liikkumisen ohjauksen. Se on riittävän pitkä kehikko ja huomioi lapsen, perheen ja nuoren kokonaisvaltaisesti. Lasten lihavuudesta on tehty hyvin paljon tutkimusta ja ruodittu niitä hoitoja, että mikä olisi parasta, mutta sitä parasta ei ole vielä löytynyt. Tarvitaan lisää tutkimusta. Että me saadaan tietoa siitä, mikä kannattaa ja milloin tehtynä ja kuinka pitkällä aikaa. Mutta tällä nykytietämyksellä mennään. No, meillä on oma käypähoitosuositus, joka kirjaa lasten lihavuuden hoidon järjestämisen ja työnjaon. Se kirjaa hoidosta, että se olisi organisoitu paikallisesti ja alueellisesti niin, että se on moniammatillista, tavoitteellista, yksilö- tai ryhmämuotoista, aina perhekeskeistä, riittävän pitkäkestoista ja jatkuvaa toimintaa. Ja käypä hoitosuositus haastaa tekemään paikallisia hoitoketjuja. Me rakennettiin yhdessä perusterveydenhuollon kanssa 2010-2011 Pohjois-Karjalan lasten ylipaino- ja lihavuushoitoketju. Ja juuri se, että lasten lihavuuden hoito on moniportaista ja moniammatillista, niin se tarvitsee suunnitelman ja tehtävien jaosta ja sisällöstä. Ja meidän hoitoketju mallintaa siis lasten ja nuorten ylipaino- ja lihavuuden hoidon Siun sotessa. Se pohjautuu käypähoitosuositukseen, mutta uskaltaisin sanoa, että myös kliiniseen kokemukseen ja tutkimukseen. Ja näin siihen on tullut sitten paikallinen näkökulma. Hoitoketjun tekeminen on prosessi, jossa on jalkautumisen, ylläpidon, päivitysten asiat huomioitu. Se on semmoinen koko ajan elävä, koko ajan kehittyvä. Mutta se toimii myös, paitsi että se on ammattilaisten työkalu, niin se toimii myös yleisenä äänenä ja kellokkaana, pitää asiaa esille. Aina on tärkeää tuoda esille, mistä tämä on löydettävissä. Meillä se on PDF, kuuluu nykyisellään 115 diaa. Siellä on lasten ylipainon ja lihavuuden asia, kansio, siellä on perheelle kansio, josta mennään neuvokasperheeseen. Ja sitten siellä on itse ketju ja ne vastuuhenkilöt, lyhyt historia. Tässä siitä asiakansiosta. Siellä on paljon asiaa lasten lihavuudesta. Siellä on motivoivan keskustelun hyviä fraaseja käytännön työssä hyväksi todettuja meidän perheterapeutti ja painotiimin sairaanhoitajan tekemänä. Ja sitten siellä on ohjannan tueksi dioja, liikaa sokeria, liikaa suolaa, syödään yhdessä energiajuomista, joita voi vaikka kotikäynnillä ottaa laukkuunsa. Tämä on se itse pohjakartta sitten sille perusterveydenhuollon osio, erikoissairaanhoidon osio ja meillä esimerkiksi painotiimiin tulee myös psykiatrinen puoli mukaan, niin me saadaan niihin asioihin sitten sitä semmoista taustaa ja huomiointia, mitä me ei ehkä siellä niin fyysisellä puolella osata huomioida.
halusin tämän aluetyöryhmän tuoda esiin. Tämä on, kuuluu tuohon tiivinä osana tuolta hoitokotityötä. Se on areena, jossa sekä ehkäisy että hoito kohtaavat. Ja tuota, tämä kokoontuu 8 kuukauden välein, on koulutuksellisia, keskustelevia, ohjelmallisia iltapäiviä. Tässä on mukana erikoissairaanhoidon painotiivi, perusterveydenhuollon hoitoketjuasiantuntijat sekä kuntien vastaavat, jotka jäi meille sieltä jalkautuksen kuntakäynneiltä yhteistyökumppaneiksi. Meillä on ollut vieraita muun muassa Käypähoidosta, THL:stä Laatikaisen Tiina, neuvokasperhe. Meillä on kuntien hyvinvointi ollut mukana ja meillä on saatu varhaiskasvatus mukaan, koulu vähän huonommin. Ja sitten mikä ilo, niin meillä on AMK on terveydenhuollon ja perhehoidon opiskelijoita mukana. Kun minä pidän tätä hoitoketjun rakentamista ja prosessointia tärkeänä, niin haluan vielä nämä tuoda esiin, että mitä se tuo sitten se prosessointi käytännön työhön. Se lisää tietoisuutta ja tajua hoitokokonaisuudesta, hoidon tavoitteellisuudesta, sitoutumisen tärkeydestä ja pitkäjänteisestä hoidosta. Se tarkentaa kunkin ammattilaisen työn sisältöä, se helpottaa yhteistyötä. Se tuo sen tunteen työntekijälle, että tekee tärkeitä työtä ja elämäntapaohjauksessa olen oikealla asialla. Voi käydä vaikka katsomassa ne striptiat sieltä lihavuusasiakansiossa. Se helpottaa asian esille tuomista perheiden kanssa. Tästä me on saatu hyvää palautetta kentältä. Se antaa tosiaan käytännön työkaluja ohjauksen tueksi. Sieltä on hyvin paljon linkkejä ja vinkkejä. Voitte käydä katsomassa. Ja tietenkin se tarjoaa päivitettyä tietoa. Tuo on päivitetty vähintään 2,5 vuoden välein. Parantaa hoidon sujuvuutta ja parantaa yhteistyötä eri toimijoiden kesken. Sittenhän se antaa mahdollisuuden seurata ja arvioida siinä hoidossa onnistumista. Tässä meidän pitäisi olla terävämpiä. Hoitoketju on jatkuvan hoidon kehittämisen pohja ja työkalu. Ja tähän työhön on kaikilla osallisilla ja myös sitten työyhteisöllä mahdollisuus vaikuttaa. Kannattaa hoitaa varhain, kannattaa ennaltaehkäistä. Lapsuudessa opitut ravinto, ruokailu ja liikunta ja unitottumukset kantavat aikuisuudessakin. Parempi vointi, osallisuus ja pärjääminen lapsuudessa ja nuoruudessa. Liitännäisrairauksien riski häviää, jos ylipainoisesta lapsesta ei tulekaan sitä lihavaa aikuista. Ja mikä tärkeää, minkä omassa työssäni koen hyvin tärkeäksi, niin se lihavuuden sukupolvelta toiselle siirtymisen ketju saataisiin poikki. Se on kansanterveydellinen etu. Lasku tulee jäljessä. Se on myös kansanterveydellinen etu, että me saataisiin mahdollisimman varhain se kehityssuunta muutettua. Se on pääoman laittamista lapsen ja nuoren omaan terveyspankkiin. Me terveydenhuollossa ei pärjätä yksin. Meillä on hyviä yhteistyökumppaneita, kun me vaan saadaan myös se ennaltaehkäisyn hoitoketju kunnolla toimimaan. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Marketta. Kiitos. Mulla on itsellä yksi kysymys, joka heräsi tässä sun esityksen aikana. Puheeksi ottaminen, niin sä mainitsit kasvukäyrät ja niiden seuraamisen ja sitten nämä haasteet, mitkä siinä itse puheen ottamisessa voi olla. Niin mikä sun käsitys on, että kumpi on niin suurempi ongelma? Osataanko me hyödyntää kasvukäyriä ja siten, että se ongelma ei ole siellä? Ja vai onko se siinä, että tämä puheeksi ottamisen vaikeus saattaa joskus olla esteenä? Minä en tee työtä siellä neuvolassa. Minä luulen, että tähän olisi paras vastaamaan neuvolan tai kouluterveydenhuollon terveydenhoitaja. Mutta se kasvukäyrien tunteminen, niin siinä tarvitaan kumminkin koulutusta. Kyllä me niin kuin kentältä saadaan aina sitä tietoa, että
juuri siitä tulkinnasta. Ja sitten meillähän on vaihtunut käyrät ja on Suomen maassa erilaisia käyriä. Yleisiä ohjeita ei voi noin vaan antaa, vaan melkein niin kuin meillä on tuohon hoitoketjutyöhön liittyen ollut kaksi alueellista isoa maakunnallista koulutusta, joissa osana on ollut sitten myös tämä kasvukäyrien tulkinta. Eli se on, sanoisin, että 50-50. Puheeksi ottamisesta, minä luin noita gradu-työtä, niin siellä terveydenhoitajia on niitä, jotka kokevat sen vaikeaksi ja niitä, jotka eivät koe sitä vaikeaksi. Meillä lääkäreillä on varmaan semmoinen asenne, että minkään asian puheeksi ottaminen ei ole vaikeaa, vaan sitten probleemi on enemminkin se, että kuinka me otamme sen asian puheeksi, että me vaan sillä tiedolla ratsasta ja niillä riskeillä, vaan pehmeämän kautta, mutta kumminkin niin, että se on tavoitteellista. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia.